Mulle Juha-Matti, kansanedustajaehdokas Anna-Kaisa Heinämäen puoliso. Mä ihastuin Anna-Kaisassa valoisuuteen, periksiantamattomuuteen ja siihen sinnikkyyteen, mikä hänestä heti alkuja jo kuvasta. Anna-Kaisa olisi hyvä kansanedustaja sen takia, että hän on pitkään ollut valtionhallinnossa ja tarpeen tullut tietää, että on pakko puskea vaikka läpi harmaan kiven saadakseen asiat eteenpäin. Sen lisäksi Anna-Kaisa on ollut riittävän pitkään politiikassa, että ymmärtää politiikan päätöksentekoon liittyvät haasteet, mutta kuitenkin niin, että Anna-Kaisa ei ole tippaakaan vallahimoa, vaan hän niin kuin vilpittömästi haluaa päästä tekemään ja vaikuttaa niihin asioihin, mitkä hän kokee oikeaksi. Joo, silloin aikanaan vuosia sitten, kun oltiin muutama aika tunnettu, niin silloin tein meille yhteisen laulun. Me oltiin silloin vielä sinisilmäisempiä, mitä me ollaan tällä hetkellä. Ja siis niistä ideologiasta tämä laulu niin kuin lähti. I will never surrender, 'cause we know there's still so much good things that need to be done. While we're here, while I'm here with you, I wanna see your smile. It's like the sun in the summer days.